Elektron kanssa. Me ei voida kuitenkaan pitkään pelata, koska meillä on Valentin akun. Ui, joo, täällä on muutama skele. Kiitos. Oli aivan mahtava idea. Täällä on 100 näitä. Ja yritän kokalla tappaa niitä. Tää on miekka kunnollinen. Ai, anteeksi, oli virka. Mulla tuli, että se on skele. Anne kun mie tuun tuonne tänne. Tuu tänne. Näin. Vielä on niitä. Vielä yksi aamusi. Hyvä. Näin. Ai niin, mä oon ottanut. Näin, nyt muuta. Mulla on kauan arkkuun tätä toista, mikä on nyt auki. No. Näyttääkö nää paremmalta? No. Hei, kulta-armurit. Saaks mä yhden niistä? Yhden helvettiin saa. Hei. Mieltä. Ota, syksyn. Mieltä. Niin saan yhden helvetin. Niin. Nyt, eteenpäin. Tai ota pienet myös. Mä vähän tyhjennän noita muita armoreita. Missä se toinen la... Otin sen sulta. Ostin. Tässä. Ei se on mun. Onks tää siis ihan täynnä myöskin? Joo. Me tilaa. Ai niin, mä droppaan sulle jotain. En ota. Tää tajuttu. Ota. No, voinhan mä ottaa. Noin. Ui. Ja tääkin. No. Nyt minä saan yhdet. Kenkat. Ne mini. Pienet. Joo. Näin. Niin. Yes, I am. Oot sä valmis? Nyt mä menen ylös. Joo, tuli pieni laki tähän. Onko sä mennyt pelistä pois? Pieni paussi. Mennään taas peliin. Pieni heitto tähän. Aapeli varo siinä. Ui, pitää. Mä voin ottaa. Ui. No niin, mä kaikki on. Onko? Mä laitan yksi. Sä oot alhaalla. Niin, mä oon alhaalla. Kiva yllätys Valentinin. Ihanat yllätykset. Valektronin. Se voisi muuten lyhentää tuon nimeen. Koko nimeä sanoa. Okei, mitä sattuu? Ja... Mä menin jossakin kuunnellen. Se on kiva yllätys, Valentin. Good idea. Hei, tuu se ylös. Oi. Hartilla pelaaminen ei ole mahtavin. Mä melkein pistin huoli läpi. Aapeli, mene sä sitten ylös. Pääsen. Kusipäät. Mie tapaan teidät joka ikisen. Te ootte niin kusipäitä. Tuu ylös, mä menen alas. Au, apua. Tuolla on muuten kultakypärä, joka on tajattu. Hajautti. Ui. Huolella. Odotetaan vielä niitä. Hartilla pelaaminen ei ole maailman paras juttu. Ui. Tää on ollut päivä. Pörssinistä on mennyt. No. I need to.
Ei tarvitse ruokaa. Sanoiko sulla jotain timanttiarvonista tai jotain sellaista? No, joo. Joo, niin. Nyt taisi tuli jotain. Näin mitä. Nyt tulee aina. Kohta niitä kunnon. Taas 2 minuuttia. Laittoi. Ai, nyt tuli yksi. Kaksi on valmistelu. Tulee. Niitä. Tässä yhden tajutun timantti. Mä haluan tappaa timanttiskelun ja saada timantti. Tää akkujuttu estää. Oi! Nyt tästä tulee aika monta sinne. Ai! Oi jee! Näin, saatiin vielä. Tulla. Aika. Mistä yrit? Tulee. Mä oon valmiin. Tulee. Vielä 2 alusta on valmiin. Ai mitä? Mä lähden töissä. Ai! Taas tuli. Pääsen täynnä näyttiin. Joo, kamera on. Mä nyt varmaan riittää sitäkin. Taas tuli. Näin, mulla on niin varmaan... Kun on nyt vielä 3 telefonia, niin mä lopetan tämän katsomaan. Niinku 1 armorikas kele, niin mä on... 4 kele, ei armorita. Taasko mua ammutti? Mitä tehdään? 1 kele. Ipaataan. 2 nuottaa niskille. Tulee mitä. Ja joo, ei nyt yhtään minuuttia. Kiitos. Ole. 5. Tie! 2 arvosta. No niin, nyt siellä sait näin mitä sä haluat. Oot. Minä menen kattoo miten zombeilla menee. Näin me saatiin tää jakso loppuun. Aamu. Älä mene spannin lähelle jo. Siitä äsken. Mulla on lähellä jäljellä 4 prossaa. Kuka haluaa katsotella sitä näyttöä? Onko se siellä miten niiden someen kanssa? Niitä vasta tulee. Siinä on ollut koko ajan niitä. Milloin zombeja tulee? Luvut päällä. Oi. Tuli. Tiedä. Onko se arvo? En tiedä. En oo oikein kattonut, vaan jännittää, että tuleeko niitä. Ollenkaan, niin katsotaan ikkunasta tähän tällä. Noin. Tai mulla riittäisi kaikkea kauhean hyviä. Mä menen. Oh, zombi. Arvo. Normaali. Nyt on toinen zombi. Nyt on ihan jees. Ei. Hän tappaa näitä. Mä muuten kaivan mitä juttu, että ne tuolla yhdellä paitsi ne armori. Ui, armori, ammo. Tulit sä tuota spawnin päälle? En. Miksi niin paini? Mä menin ylös. Siitä voi siellä. Oi vitsi, täällä on näitä zombeja, jotka... No on täällä ihan hyvin. Ai armorisia. On täällä yksi ollut jo. Yhdellä päällä oli tuota. Nahka. Aika huonot. Rotteflessia. Taas yksi zombi. Armori. Ei.
Ai. Armoririkas. Oh. Ylhäältä äsken voi huomaa. Vieläkään näitä. Oh. Ai. Se hyökkää. Ting, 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 ting. Oi vitsi, miten paljon täällä zombin lihaa. Ai, et usko. Miten ärhätä ei No tänään. vaikka tuo kuule vähän. Mä laitan joskus. Jos minä saan yhden nyt tuoda. Jep. No zombies more. Otetaan, ettei siitä enää toimi. Ai. Sitten kun se ei enää toimi, niin sitten... Vielä pitäisi vähän päästä. Joo. No. Rottefleskiä. Kyllä päästä. Porkkana! Porkkana! Mulla on hirveästi, mulla on yli 2 stäkkiä ollut muita, niin mä en pysty. Jee. Mie heitän vaikka tuon. Näin, mulla on hirveästi kaikkia kamoja. Mä lasken ylös. Tuotakaan mä en tarvii. Mikä näitä zombi. Porkka. Ja armureita. Oho. Mä olen aika kaunista. Kulta-arvoista on kaiken kauneita. Sen. Hiekka. Hiekka. Tuo. Heippaa kaikki katsojat. Nyt me Samoin minulla. Heippa kaikki katsojat.